No niin, meillä on täällä ensikertalainen Emman kilpailussa ja tuon ESQL Limited-luokkaan Lauri Kumpu, tervetuloa. Kiitos. Mikä sai sut innostumaan Emmasta ja nimenomaan ESQL:stä? No, kun autohan on vanha paineauto, niin jotenkin se siirtyminen oli hirveän luonnollista, kun se on tehty jo valmiiksi, että sillä soitetaan kovaa. Joo. Eli siellä oli vaimennuksia oli tehtynä jo valmiina? Siis se on kauttaan vaimennettu ja akustoa on vähintäänkin tarpeeksi. No niin, hyvä homma. Kerrokko vähän, että mitä laitteita sulla täällä on? Eli alppinen typer on suljetussa. Se on 51 litraa netto. Joo. Ja sitten on Sandcooperin 5 kilon päälle supeille. DLSn XM40 on niinku diskantti keskariosastolla. Ja Ground Zero on iso nelikanavainen AP-päätä ja ajaa taas midejä. Okei. Tuo onkin hyvä mielenkiintoinen ratkaisu, niin suljettu kotelo tässä, eli saadaan sanoen mahdollisimman laaja toistoalue siihen passapuoleen. Ja, joo. Ja niin, mites noi yläpään sitten kaiutin paikat tuolla, niin mitenkäs sä oot ne toteuttanut? No, oviin on tehty oven hengittävä vanerikotelo, mikä on 38 milliä paksusta vanerista. Joo. Ja keskiäänet on nyt poistettu kokonaan käytöstä ja sitten diskantit nyt tuli niin kuin muiden kokemusten perusteella. Joo. Että nyt saadaan niin kuin kaksi tienää etupää kokonaan. Okei. No minkälainen tämä on ollut niin kuin projektina lähteä rakentamaan tämmöistä show-luokkaa, että tuomarit seisoo auton ulkopuolella. Minkälaisia testejä on ollut? No, testejä on ollut sen verran, että se on sääritty. Joo. Että autohan siis tähän niin takakontin kohdalta tehtiin alle 2 viikkoon tähän kuosiin. Okei. Okay. Täällä on kumminkin hyviä yksityiskohtia teillä. Että vanha painekotelo on vielä eteisessä odottamassa. Joo. Tää onkin mukava pääsee kuulemaan. No miltä on tuntunut sitten ottaa niin toi esimerkiksi Helixin despi käyttöön? Tai... Yllättävän kivuttomasti se on mennyt, että vähän vielä opetellessa. Joo. Mutta on siinä niinku paljon hyviä ominaisuuksia niinku verrattuna Audisoniin, mikä oli ennen. Joo. No se on kyllä semmoinen käyttöliittymältään tosi mukava tuo Helixi, että olen itse kanssa tykännyt siitä. No, kohta on ensimmäinen veto. Mitkä fiilikset? No, hieman jännittää, mutta kohta se on kumminkin ohite. Joo. Ja se on hieno homma, kun niin saadaan uusia kisaajia mukaan. Ja onko sulla suunnitelmia ensi kaudelle? No, tarkoitus olisi ensi kaudella olla aktiivisemmin kilpailuissa, kun tänä vuonna siihen tuli terveellisiä haasteita ja nyt on sitten talviaikaa ruveta hieromaan vaan. Joo. Joo, eli tuomaripalautteet paperille ylös ja miettimään sitten vähän tallissa niitä, että miten niitä voi kehittää. Niin. Mutta mahtava homma. Ja sulla on, tää on hyvä, kun sulla on tämmönen hyvä aihe, mistä lähtee rakentamaan ja tekemään. Ja... En mä hyvästä tiedä, mutta semmonen sattuu ole. Joo. Onko sä itse tehnyt vai onko sulla vähän tiimiä siinä kaverina? Siis kaikki on tehty itse. Että... No niin, sehän on mahtava homma. Ei muuta kuin tervetuloa Emmaa ja kisa menestystä. Kiitos. Kohta kuullaan miten sitikka soi. No, saa nähdä. Hyvä homma, kiitoksia. Kiitos.